Kiitos. No, kai mun pitäis kiittää teitä kahta. Huomasitte mulla ajokortin. Ja varsinkin sua, että sä ajoit sen insin mun puolesta. Eipä kestä. Mitä nyt ei tehtäis kaveri eteen? No, älä ainakaan tee mitään katkarapusalaatteja. Enää ikinä. Se oli vähän vahinko. Mä laitan yleensä vaan pakit sekasi kaukalossa. Sitä paitsi mä korjasin tilanteen. Juma! Hei, mä saan hakea mun ajokortin kyttikseltä. Niin, siitä mun... Hei, mammat, hei! Meitsi saa sitten ajaa virallisella ajokortilla sinne mökille. Mulle tuli heti vähän virallisempi olo. Ja ehkä vähän turvallisempi kanssa. Mitä mutta sen odotetaan? Lähdetään saman tien hakessa. Tästä nyt on meitsin passi vapauteen. Ei enää ikinä tarvitse pyytää Helenalta tai mummilta kyytiä. Niin ei Iljankinkaan paljon helpompi liikkua. Joo, ja sä vois liikkua mun larjaparin mäyräkoirankaan, kunhan sä tuut Zetlandelta. Se on kuitenkin mun ansio, että sulle on toi läpysky kädessä. No, katsotaan. Ne ei mut propsit oikeastaan edes siitä, että kerrankin sun korjausliike meni nappiin. No, kerrankin. Mut hei, nytte. Kuori auki. Mitä helvettiä? Miksi mun ajokortissa on sun kuva? Se insi halus päivitetyn kuvan. Mä, tai siis sä, olit muuttunut kuulemma liikaa. Ja sä et sanonut mulle yhtään mitään! No mä yritin, mut sulla oli vaan niin kiire lähteä hakemaan niin se vaan jäi. Mä eipä ole kiire enää yhtään mihinkään. Ainakaan mökille, nimittäin tällä kortilla ei ajeta niinku metriikään. Mutta nyt ihan iisisti, ei ne kytä tajua mitään, tää on hyvä. Oot sä ihan sekasin? Mitäs sä vaikka kadottaisit ton kortin ja hakisit uutta omalla kuvallas? No pakko kai se on. Mutta emme tähän hätää mitään uutta saa. No pakko peruttaa se reissu ja Sanni vetää taas vuosisadan kilarit. No mut sä voit ajaa tuolla vähän aikaa. Se meni läpi kyttikselläkin. Niin just, lopettasit nyt tän ulinan, kaikki on hyvin niin kauan kuin Ulla eikä Sanni saa tietää tästä yhtään mitään. Onni täällä, Sma! Näytä nyt mummille setin se ajokortti. Niin, me kerrottiin Ullalle, että lähditte hakemaan sitä. Korttia siin nyt! Saat poseerata sen kanssa. Tää menee sitten tää uutinen Facebookiin. Joo, ei varmaan mene. Siis tässäks on kiitos minun opetustyöstä. Siis, enks mä sun mielestä ansaitse minkäänlaista kunnioitusta ja... Just nyt ei oo mikään fotosessiofiilis. No mikä sillä nyt tuli? Anni! Anni! Pengot, mutta siis, anna se tänne! Siis mikä ihmeen salaisuus sun kortissa on, kun sä et halua näyttää sitä? Mä oon jotenkin tosi nolon näköinen siinä. Miksi ihmeessä sun kortissa on Larin kuva? Äitillä tulee sua kyllä ihan hirveä ikävä. Mä voin kyllä selittää! Ante tulla vaan! Minkä takia sun ajokortissa komeilee Väänäsen pojan naama? Mukasko ne jotenkin siellä poliisilaitoksella? Joo. Joo, siis ne oli möhlynä oikein kunnolla. Ne oli sekoittanut meidän naamat. Tääkö on siis viranomaisten virhe? Sulla itelläsi ei ole tähän osa-aikaarpaa. Hei.
Ajoit sä sen kokeen tosissas ruokamyrkytyksen kourissa, niin kuin väitit, vai jätitkö kenties koko insin väliin? Se ei ollut mun syytä. Tämä oli Jannen idea. Mikä idea? Että Lari ajaa sen insi mun puolesta. Ja säkö meet mukaan Haukkalan jokaiseen aivopieruehdotukseen? Eiköhän Tale lähtenyt tuohon mukaan ihan omasta tahdosta. Oishan se pitänyt arvata, että eihän susta ollut ratin taakse semmoisessa kunnossa. Siis mä tein sen siksi, että mä en halunnut, että se meidän mökkireissu peruutuu. Kun mä en tiedä, kuinka paljon se merkitsi sulle. Ai nytkö tää on mun vika? Tää on ihan hirveetä syyllistämistä! Oikeassa olit, Onni. Reissu on peruttu. Mutta eikö sulla olla kiire sinne mökille? No ei oo enää. Mummi saa tietää sit insiuhjauksesta. No ei kai se oo kertomassa sit kellekään. Mä haluun mitään kyttäjuttuja. Enkä mä. No miks sä sit menit sanoa sille mitään? No enkä mä niin idiootti oo. Se näki sen kortin. Ois pitänyt arvottaa, että sä et voida tätäkään hommaa. Kenen älyvälästä huijas oli alun perin? Mä yritin hauttaa sua ja Sannin pääsee sinne reissuun, mutta jos herralla ei apu kelpaa, sun niin... apua ei ois tarvittu. Jos sä ois alun perin myrkyttänyt mua sun katkaravuillas. Mitä sä oot tehdä nyt? No mä voin tehdä mitään. Mummi peru koko mökkireissu ja Sanni veti siitä herneen nenä. Sen sijaan Haukkala vois nyt vähän rasittaa aivoja ja keksii, miten se korjaa mumminkin tilanteen. Ulla hei. Voisitte kuunnella meitä ihan hetken. Mä oon saanut ihan tarpeeksi teidän valitteluista. Kaksi. Me ollaan ihan oikeesti pahoillamme. Vai mitä, Janne? Joo. Anteeksi. Tää oli mun syy. Mä ehdotin Larille, että se meni sinsiin Talen puolesta. Selvähän se. Sun huono vaikutuksesi tästä paistokin ihan kilometrien pää. Sieltä sit joutuu vastuuseen lain edessä. Jannehan halusi vaan auttaa. Mä halusin hyvittää sen, että Talle sai sen ruokamyrkytyksen mun takia. Ja mä suostuin siihen sen takia, koska mä pelkäsin, että me ei päästä sinne reissuun. Ja kuitenkin yksi lappu sinne, että ei sen ole niin iso juttu. Ja Talle mitään insse ei tarvi, kun sillä on noin hyvä opettaja. Mä tämän tein velvollisuuteen noin kasvattajana. Ei tää ole mun moka. Ei tää ole ihan Sannin pitäisi joutua kärsiä mun takia. Niin. Voi sitä Sanni. Tyttöpärkä saanut ristiksi ja tommoset hunsfotit. Mä nyt sitäkään osannut sotkea tähän. Okei, mä lupaan, että mä en keksi enää ikinä mitään näin tyhmää. Oi, hyvä on. Pääsette Sannin kanssa reissuun. Hunsfotit. No hei, mihin sä nyt jäit? Meidän pitää saada sulle ja Sannille auto alle. Tullaan. Mummi hei. Niin. Kiitos. Älä kiittele ennen kuin meillä on sen vuokrakärin avaimet taskussa. Ei mä sitä vaan. Sitä, että sä annoit mulle anteeksen korttihässäkällä. Sä oot ihan paras. Ei, mut hei. No? Se autohan on lunastettava sinun ajokortillassa, siinä on se mörssärin kuva. Näkeehän se nyt sokeekin, ettei sä oo sama henkilö. Niin, no, mut eihän se insityyppikään sitä huomannut. No, se on ollut jotenkin täyttä ymmärrystä vaille. Tai sitten se on ollut huijari itekin. Ne ei tuu ikinä vuokraa mulle sitä autoa. No, mut kiitti kumminkin yrityksestä. Taalasmaat ei yritä, vaan toimii. Mitä sä meinaat? Meinaan hommata sulle uuden kortin. Enkä lähde poliisiasemalta pois ennen kuin se on mulla taskussa. Mitäs mun söpöläiset? Entä mitä? Katsotaan täällä kuvia hienoista lomakohteista. Vaikka onhan tää Helsinkikin ihan kiva. Jaa. No mut hei, tässä on tämmösiä suklaapähkinöitä.
No olisi vähän niin kuin matkaivästä sitten. Mitä sä nyt horiset? Jos et satu muistamaan, niin Ulla peru sen reissu. No mä satun muistamaan sen. Mä myös satun muistamaan sen, että Janne ja minä saatiin se muuttaa mieltä. Niin siis, jos sä vaan haluut lähteä tietenkin. No totta kai mä haluun lähteä. Mut se on ihan hölmö. Musta on tavallaan aika siistiä, että te niin hartaasti suunnittelitte sitä korttihuijausta. Ihan vain sen takia, että me päästäis lähteä matkaan. Hei, mä tekisin mitä vaan sun takia. Tekisit välillä jotain fiksua. Tässä on vain yksi mutta. Me ei saada vuokrattua sitä autoa feikillä kortilla. No, mites te nyt sen ajattelette sitä hoitaa? Kummi lupas hoitaa koko jutun. Ja mä päätin kerrankin luottaa sen arvostelukykyyn. Ja se on. Hei, come on. Sultakin nyt vähän luottoa edes. Se oikeesti oli sitä mieltä, että se ei voi epäonnistua siinä. Ja hei, minä, Onni Juhani Taalasmaa, lupaan, että me kaks ollaan illalla mökillä. Toivottavasti mulle ei tuu suojelija niin ikävä, että mä saan nauttia lomasta. No, mä voin tietysti jonkin verran auttaa siinä nauttimisessa. Mut hei, me lähdetään sit heti, kun mummi palaa mun ajokortin kanssa. No mä en malta odottaa. Oho. Tale? Onko Onni Taalasmaa? Joo. Täällä on Eerikäinen rikospoliisista. Me ollaan pidätetty sun isoäitis, Ulla Taalasmaa.